Mäntsälän kunnanvaltuuston kokous alkaa. Tämä kokouskutsu on lähetetty kaikille kunnanvaltuutetuille työjärjestyksen mukaisesti. Kokouskutsu on julkipantu kunnan ilmoitustalolla 1.11. sekä Mäntsälän kotisivuilla mäntsälä.fi. Tämän kokouksen pöytäkirja pidetään yleisesti nähtävänä kunnan talolla ja yleisessä tietoverkossa 16.11. alkaen. Toimitetaan nimet muut. Aalto Jussi. Alo Niikka. Rusila Erik. Fabritti Roberta. Hallikainen Heli. Hannila Niemelä Mea. Avola Tapio. Heikkilä Hannoitettunut Esteistä. Luhtaniemi Tommi. Heikkilä Jussi. Heikkilä Teuvo. Elin Anna. Herttuainen Auli. Egnun Anton. Inkinen Juhamatti. Kanerva Hans. Paikalla. Ketuhuominen Pihla. Paikalla. Koivula Susanna. Paikalla. Kokko Eero. Paikalla. Kosonen Jyrki. Paikalla. Kuisma Kari. Paikalla. Kujanpää Tiina. Paikalla. Kärkkäinen Pekka. Paikalla. Laaksonen Tapio. Paikalla. Aine Tytti. Paikalla. Lampi Satu. Paikalla. Laukkanen Erkki. Paikalla. Leino Timo. Kyllä. Liinamaa Reijo. Paikalla. Mäkipää Marja-Leena. Niinimäki Markku. Paikalla. Peussa Kari. Kyllä. Ravolankin Heta. Paikalla. Rinne Antti. Paikalla. Salmi Petri. Paikalla. Silomäki Kuokkanen Sari. Paikalla. Särkänen Tuuli. Paikalla. Teppinen Maria. Paikalla. Toivonen Tero. Paikalla. Tuomistoimio on ilmoittanut Esteestä. Kalenius Kristiina. Paikalla. Harrasti Ervalo Annika. Paikalla. Pierikko Tarja. Paikalla. Virolainen Kari. Olen. Välitalo Mika. Paikalla. Nimenhuudon mukaisesti todetaan, että läsnä on 43 valtuutettua, 41 varsinaista ja 2 varaa. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Todetaan kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Pöytäkirjatarkastajien valinta. Valitaan 2 pöytäkirjatarkastajaa. Pöytäkirjatarkastajaksi on esitetty valtuutettuja Lampi ja Laukkanen. Sopiiko molemmille? Valitaan heidät pöytäkirjatarkastajiksi. Siirrytään kohtaan 3. Työjärjestyksen vahvistaminen. Avaan keskustelun. Päätän keskustelun. Vahvistetaan työjärjestys. Minä kohtaan 4. Tuloveroprosentin määrääminen vuodelle 2019. Ja tästä alustuksena kunnanjohtaja, olethan. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tosiaan tämän ja seuraavan pykälän osalta ehkä muutama asia hyvä tähän vielä tuoda esille. Eli tosiaan tuloveroprosentin osaltahan tilanne on se, että Mäntsälässä on esitys 20.50% ja teille lähetetyssä taustamateriaalissa ilmenee se, että valtakunnan keskiarvo on 19.86, eli Mäntsälässä on 0.64% korkeampi kiinteistövero kuin keskimäärin valtakunnassa. Ja tuloveroprosenttista kiinteistöveron osalta myös tilanne on se, että meillä on sekä valtakunnallisen että Uudenmaan keskiarvo on näiden kiinteistöveroprosentit keskiarvojen yläpuolella kaikkien näiden kolmen osalta. Mutta ehkä tähän ihan muutama sana vielä tähän tuloveroprosenttiin liittyen. Eli teillä on siellä listalla esityslistan mukana niin lautakuntien esitys, ja sen jälkeen näihin on jonkin verran tehty muutoksia. Eli tuolla näkyy taustalla myös, mutta sitten lautakuntien talousarvioesitys, sitten näkyy ne keskellä kunnanjohtajan talousarvioesitys, ja sitten on kunnan hallitukseen menevä talousarvio. Jos siitä muutaman ihan keskeisen asian ottaa esille, mitkä on muuttunut, eli lautakuntien esityksistä siellä toimintakatteen kohdalla karsintoja on suoritettu noin 2,5 miljoonaa euroa. Sitten
Muita muutoksia, mitä on tullut sitten lautakuntaesityksiin nähden, on verotulokohta, joka on jouduttu vähentämään 800 000 euroa tähän kunnanjohtajan esitykseenkin nähden, koska verotulokertymät tänä vuonna ovat pienemmät ja ensi vuonna myös tältä osin. Eli siinä on 24,8 miljoonaa. Sitten edelleen tässä KH-talousarvioesityskohdassa on muutettu kunnanjohtajan esitykseen nähden tätä suunnitelman poistojen kohtaa, eli niitä on vähennetty 8 miljoonasta 6,8 miljoonaa. Ja näiden muutosten jälkeen niin lautakuntien esityksessä vuosikate oli yhteensä noin 2,3 miljoonaa euroa, ja nyt sitten tässä viimeisessä esityksessä vuosikate on noin 4,5 miljoonaa euroa. Ja tilikauden tulos on vastaavasti muuttunut sillä tavalla, että lautakuntien esityksessä tilikauden tulos oli vielä miinus 5,7 miljoonaa ja nyt tässä viimeisen esityksessä on miinus 2,3 miljoonaa. Ja sitten sieltä näkyy sitten täältä verotulokohdasta, jos vielä avataan sitä, eli se on se 24,8 miljoonaa. Se jakautuu niin, että tuloveron, siis kunnallisveron osuus on noin 75 miljoonaa, kiinteistövero on pikkusen vajaa 7 miljoonaa ja sitten yhteisövero on noin 2,8 miljoonaa. Jos tätä nyt käytetään pohjana sitten tähän tuloveroprosenttiin nähden, niin suoraan arvioituna tietysti on tilanne se, että ensimmäisen kerran pitkään aikaan meidän tilikauden tulos on tässä vaiheessa miinusmerkkinen, ja sen kautta tietysti suoraan johtopäätöksenä voisi todeta, että tuloveroprosentti on liian alhainen. Mutta tässä tilanteessa, kun ollaan, eli meillä on tuloveroprosentti kuitenkin keskimääräistä korkeampi, ja sitten toisaalta meillä on taseessa ylijäämää reilu 20 miljoonaa, niin esitys lähtee siitä, että tuloveroprosentti ei lähdettäisi tässä yhteydessä korottamaan, eikä myöskään kiinteistöveroille pidettäisi sitten nykyisellä. Sitten se rahoituslaskelma laitetaan siitä vielä seuraavana. Miltä se näyttää? Eli siellä on ne samat kohdat. Lautakuntien esitys, sitten on kunnanjohtajan esitys, sitten on tuo viimeinen esitys, jossa on se kunnanhallitukselle menevä sitten kootti. Niin tämä näyttää siltä, että kun vuosikate on parantunut jonkin verran, niin sitten toisaalta investointeja on lautakuntien esitys karsittu noin 3 miljoonaa, niin lautakuntien lainakannan muutos näytti lisälainaa noin 12,3 miljoonaa euroa, ja nyt tässä viimeisessä esityksessä on supistunut 7,1 miljoonaa. Tämä tarkoittaa sitä, että lainakanta per asukas, joka oli lautakuntien esityksessä noin 4100 euroa, niin se on nyt noin vähän vajaa 3900 euroa. Eli karsinnoista huolimatta joudutaan velkaa ottamaan ensi vuonna lisää noin 7 miljoonaa nykyiseen lähden. Eli siinä mielessä ei ole hyvä tilanne, mutta että karsintun jälkeen kuitenkin tämä lainakannan muutos on muuttunut pienemmäksi. Seuraavat kaksi vuottahan sitten, eli 2020 ja 2021 näyttää taas sitten lainakannan muutoksen osalta varsin synkkiä lukuja, eli molempina vuosina sitten lainakanta tulee huomattavasti nousemaan. Sitten voisi näyttää sen yhteisöveron osalta. Onkohan se Esa sinua siellä? Lähinnä miten se kertyy, eli tässä on kerätty aineistoa. Tässä ei tarvitse laitettua. Onhan se jo siellä jo. Mutta se lähetettiin teille, eikö teille tullut kaikille se, miten yhteisövero kertyy? Ei, mutta se on tarkoitus, tässä ei sitä erikseen. Sieltä näkyy ne keskeiset asiat, jos se on valmiina. Eli tosiaan, kun tämä yhteisövero kertyy, meillä on se noin 2,6 miljoonaa, niin siellä lähtee siis siitä, että sekä metsäverotuksen että sitten yritysverotuksen osalta, niin se on kahden edellisen vuoden keskiarvo siinä pohjana. Ja sitten se tilitys tapahtuu niin, että se tapahtuu tietysti niin kuin tulevina vuosina. Eli jos yrityskanta kasvaa, niin tilitys tulee sitten näkymään lisääntyvinä euroina, niin käytännössä kahden seuraavan vuoden aikana. Ja meillähän tämä yhteisövero on nyt muutaman vuoden pysynyt suurin piirtein nykyisellä tasolla, johtuen siitä, että yritysten tulokset on ollut sitten viime vuosina vähän vaihtelevia, ja ennen kaikkea isot yritykset on tehnyt vuosittain sitten huonompiakin tuloksia, jolloin se näkyy siinä, että vaikka yrityksiä on tullut lisää, niin yhteisöverokanta ei ole kuitenkaan noussut samassa suhteessa. Mutta kokonaisuudessa katsotaan, kuinka paljon meillä on yrityksiä tullut Mäntsälään. Se tarkoittaa, että tulevina vuosina
yhteisöverokin tulee meille kasvamaan. Jos yrityksen tulokset edelleen pysyy hyvinä. Mutta siitä näkyy se kehitys, kun ne ei ole valmiina, niin en käy niitä läpi, mutta tosiaan se jakoperuste, koska sitä kysyttiin tässä, että miten se yhteisövero muodostuu, ja siis lähtökohtana siinä on se, että se muodostuu yrityksen Suomessa olevina. No laita sitten tuossa ihan pääkohdat jo. Pääkohdat näytetään, en kertaa niitä kaikkia, koska meni nyt pääasiassa. Se ei mene nettiinkään sitten kyllä. Oho, se ei näy siellä sitten, joo. Se pitää olla sitten sama. Mä katson täältä omalta tuon pieni hetki, mä katson täältä sen auki sitten. Onko se sitten tota. Tuossa sitten. Se on toi, vaan se on seuraava. No okei, se näkyy siitä kuitenkin nyt nuo luvut, miltä se meillä tällä hetkellä näyttää. Pistä se alku. Mun on parempi näköjään tuolta. Joo, eli tässä laitan ne näkyviin ihan pääkohdittain. Eli tässä näkyy nyt se jakoperuste, mihin mä viittasin aikaisemmin. Eli tuo kiinteistöverohan jakautuu. Tämä yhteisövero jakautuu valtion ja kuntien kesken sillä tavalla, että valtion osuus on tällä hetkellä vajaa 70% ja kuntien on sitten noin 30%. Ja tämä on vaihdellut niin, että se oli alhaisimmilloinkin kuntien osuus noin 20% ja välillä se nousi sitten 40%, kun valtio ja kunnat jakaa näitä verotuottoja kesken. Ja sitten tosiaan tämä 30% jakautuu sitten kuntien kesken, ja tässä on seuraava sitten, mitä se, eli sillä tavalla, että jos Suomessa on ainoastaan yksi toimipaikka yrityksellä, niin se kuntaosuus tulee silloin sinne mainittuun kuntaan, mutta jos sitten on yrityksellä, esimerkiksi isolla konsernilla tai työntekijöitä eri kunnissa, niin silloin se jakautuu niiden työntekijöiden lukumäärän suhteessa. Ja sitten tässä on mainittu myös tämä metsäerän laskenta, joka perustuu sitten näihin hakkuumääriin ja sitten tähän ja sitten seuraavaksi katsotaan, mitä tämä näyttää vielä, niin tässä on sitten nimenomaan se, että se tapahtuu siis kahden viimeksi valmistuneen verovuoden keskiarvojen perusteella. Ja jos tämä vuosi toteutuu 2016 ja 2017 sitten lopullisten tilitysten pohjalta. Ja tässä on esimerkki laitettu, miten se jakautuu yksinkertaisesti. Eli jos koko tuotto on tässä käytännössä 5 miljardia euroa, niin kuntien osuus on tästä 1,5 miljardia, ja sitten tässä jos kunnan osuus on 1%, niin se jakautuu ihan suoraan laskentana, eli kunnalle tulee tästä yhteensä noin 15 miljoonaa. Sitten seuraava. Tässä näkyy nyt sitten tämä yhteisöveron tuoton kehitys, miten se on jakautunut, mihin mä viittasin jo aikaisemmin, niin siinä on kunnallisvero, yhteisövero ja kiinteistövero. Ja niin kuin tästä ilmenee se, että yhteisöveron osuus on nyt muutamina vuosina ollut suurin piirtein samalla tasolla, mutta tosiaan niin kuin se kertyy aina yritysten kahden esimerkiksi tuloksen mukaan, niin siihen vaikuttaa tietenkin se yrityksen tuloksentekokyky. Mutta kokonaisuudessaan meillä yritysten lukumäärän ja työpaikkojen lukumäärän kasvaa, sitten myös yhteisöveron tuotto tulee kasvamaan. Siellä sitten se näkyy, että suurimpia meillä yhteisöveron maksajia, eli siellä on Yandex selvästi suurimpana. Tämä 3,7 miljoonaa on
se osuus, joka on kunnan veropohjassa, ja siitä tulee sitten, käytännössä se kunnalle 30%, mutta se ei tule yhtenä vuonna, vaan se tulee sitten tästä vuosista eteenpäin. Ja seuraavaksi suuri on sitten Tokmanni, jolla on noin 900 000 euroa, ja sitten muiden osuus on, sitten käytännössä pienempi. Eli tästä koko yhteisöveropotista kunnalle tuloutuu sitten, sen 30% ja sen työpaikkojen määrän, mukainen suhde. Oliko siellä vielä sitten joku? Se oli siinä. Tämä on teille tuo tausta-aineistelu, mutta tätä tosiaan tiedusteltiin, että mikä se, pohja, jos tätä yhteisöveron tuottoa vertaa niin kuin meillä, sitten lähikuntiin, niin, se vaihtelee aika paljon, että suurimmat yhteisöveron tuotot asukasta kohti tässä lähialueella on ennen kaikkea Hyvinkään ja Kerrallisessa, missä on hyvä yritysverokanta ja sieltä tuotto on suhteellisen, suuri, mutta mä en sanoisi, kun uusia yrityksiä tulisi tarkoittaa, että tulevina vuosina yhteisövero tulee myös kasvamaan. Tässä esittely avaa keskustelun. Päätekeskustelun. Kunnanvaltuusto päättää, että Mäntsälän vuoden 2019 tuloveroprosentiksi vahvistetaan 20,5%. Siirrytään käsittelemään kohtaa 5, kiinteistöveroprosenttien määrääminen vuodelle 2019, ja kunnanjohtaja, ole hyvä. No puheenjohtaja, oikeastaan mä niin äsken viittasinkin tähän jo, eli, niin kuin teillehän on tullut kaikille tämä tausta-aineisto, jossa on sitten, valtakunnalliset keskiarvot ja sitten eri, kuntien kiinteistöverot, niin kuin mainitsin aikaisemmin, niin Mäntsälässähän erityisesti vakituisen asuinrakennuksen kiinteistövero on valtakunnallisen keskiarvon yläpuolella, ja sitten kaksi muuta veropohjaa on sitten lähempänä keskiarvoa. Mutta kokonaisuudessaan meillä kiinteistöveron rasitus on, suurempi kuin Suomen kunnissa keskimäärin. Ja sillä kertyy, niin kuin siellä mainittiin, se noin 6,8 miljoonaa euroa vuositasolla. Ja silloin, kun tietysti yrityksiäkin tulee lisää, ja, sitten tietysti myös asutusta, niin sen kautta kiinteistövero sitten vuosittain myös tulee kasvamaan. Ja nyt saatiin ne tuonne seinällekin näkymään ja kotiin. Eli tuossa on esitys, avaan keskustelun. Päätän keskustelun. Ja kunnanvaltuusto päättää, että Mäntsälän kiinteistöveroprosentit vahvistetaan vuodelle 2019 seuraavasti. Yleinen kiinteistövero 1,3%, vakituisen asunnon kiinteistövero 0,6%, muiden kuin vakituisen asunnon kiinteistövero 1,2%, yleishyödyllisten yhteisöjen omistamien kiinteistöjen omistamien rakennusten ja maapohjan kiinteistövero on 0, jos kiinteistöllä sijaitseva rakennus on pääasiassa yleishyödyllisessä käytössä, ja rakentamaton rakennuspaikka 4,3%, ja korotettu kiinteistövero koskee kaikkia niitä rakennuspaikkoja, jotka täyttävät kiinteistöverolain 12a pykälän ehdot. Näin päätetään. Siirrytään kohtaan 9. Eipä siirrytäkään kuin kohtaan 6. Rauhamäki, asemakaavan ja asemakaavan muutoksen hyväksyminen. Ja tästä esittely kaavoitusjohtaja Pou. Ole hyvä. Iltaa kaikille minunkin puolestani, arvoisa puheenjohtaja. Kiitoksia. Esittelen tämän kartalta lähinnä tämän, alueen. Tätä
tämä väritetty alue, mikä tässä nyt on tarkoitus sitten hyväksyä ja vahvistaa, ja tämän väritetyn alueen vasemmalla puolella on tuolla on hiiri. Tässä on niin sanottu Lempivaaran alue. Muistatte semmoisen, se on noin vuosi vaan, oliko toista vuotta sitten hyväksytty. Ja täällä on nyt kunnallistekniikan tekemiset on jossain näillä main menossa. Ja tämä on tarkoitus sitten aikanaansa yhdistää tällä Tuomaksen tiellä tämä uusi alue täältä. Ja tämä on Rauhamäen tietä. Tässä on rakennettua tietä johonkin näille main. Ja tämä on tämä loppualue tästä. Tämä on vielä peltoa ja metsää, tämä pohjoisosa tästä. Ja tässä on sitten tämmöinen viivotettu alue. Tämä on Liito-Oravien, tuossa on pienellä I. Se on edellinen omistaja, haki tämän luonnonsuojelualueeksi, koska siellä esiintyy Liito-Oravaa. Pesi siellä, niin se on nyt tässä merkattu se suojelualueeksi. Taikka siis niin, luonnonsuojelualueeksi edelleen. Ja sitten tähän peltoalueelle, tänne metsäreunaan, on sitten sijoitettu oma kotitontteja. Ja sitten täällä on tämmöisiä viheryhteyksiä, että pääsee Liito-Oravat sitten liitelemään tänne ympäröiviin metsiin. Ja sitten tässä alkupäässä on tämä Mäennyppylä, se on merkitty myöskin puistoalueeksi. Ja tässä alussa on sitten tämän alueen myyjien omistamia kiinteistöjä, jotka on myöskin otettu tähän asemakaavaan. Ne oli aikaisemmassakin jo, mutta siinä on pikkasen tontirajoja muokattu. Tässä lyhykäisyydessään tämä asia, puheenjohtaja. Kiitoksia. Avaan tästä keskustelun. Onko kysymyksiä? Valtuutettu Herttuainen, ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Tällä taannoin, noin vuosi sittenköhän se oli, niin puhuimme, että aina kun suunnitellaan kaava, niin tehdään tämmöinen lapsi- ja nuori vaikutusten arviointi. Mitenköhän se on, onkohan siitä jotain dokumenttia esimerkiksi siitä keskustelusta, tai miten on ajateltu, että miten turvallinen alue tuoton harrastuksiin lähtee? Nimenomaan tämän kaavan yhteydessä, niinkö? No, sehän tehdään tietysti kaikkien kaavojen yhteydessä. Joo, pieni hetki, mä etsin täältä Googlea. Katsotaan sieltä maankäyttö- ja rakennuslain pykälät. Pieni hetki. Maankäyttö- ja rakennuslain 39 pykälässä sanotaan, mitä yleiskaavaa laadittaessa pitäisi ottaa huomioon. Ja sitten kun laaditaan asemakaavaa, niin silloin tavallaan pitää ottaa huomioon se, mitä yleiskaavaa laadittaessa, maakuntakaavaa laadittaessa on säädetty. Niin täällä on nyt yleiskaavan sisältövaatimuksia pitää ottaa huomioon. Tässä, en mä nyt näitä käy lukea, mutta tässä on nyt 9 eri kohtaa. Ja täällä on muun muassa vitosessa todetaan, että mahdollisuudet turvalliseen, terveellisiin ja eri väestöryhmien kannalta tasapainoiseen elinympäristöön. Ja sitten asemakaavaston vastaava pykälässä 54. Anteeksi, mä en näitä ulkoa vielä muista. Sen verta vähän ollut vasta näissä hommissa. Niin täällä asemakaavasta todetaan, että se on laadittava siten, että luodaan edellytykset terveelliselle, turvalliselle, viihtyiselle elinympäristölle, palvelujen alueelliselle saatavuudelle ja liikenteen järjestämiselle. Rakennettua ympäristöä ja luonnonympäristöä tulee vaalia, eikä niihin liittyviä erityisiä arvoja saa hävittää. Tässä esimerkiksi tämä Liito-Orava juttu. Kaavoitettavalla alueella sen lähiympäristössä on oltava riittävästi puistoja tai muita lähivirkistyksen soveltuvia alueita. Asemakaavalla ei saa aiheuttaa kenenkään elinympäristön laadun sellaista merkityksestä heikkenemistä, joka ei ole perusteltu asemakaavan tarkoitus huomioon ottaen. Asemakaavalla ei myöskään saa asettaa maanomistajat ja niin edelleen. Eli nämä on sellaisia asioita, että nämä on oikeastaan pääsyvaatimuksena kuntakehityslautakuntaa, jos ei näitä asioita tiedä, niin sitten ei sinne ole asiaa.
Ja nämä otetaan periaatteessa jokaista kaavaa tehdessä huomioon, mutta näitä joudutaan aina tekemään kompromisseja näiden asioiden kesken, mikä asia milloinkin sitten on etusijalla tai takasijalla. Eikä niitä erikseen luetella, noista päätöksiä kun tehdään, niin niitä ei erikseen luetella, että mitkä asiat on otettu huomioon tai mitä asioita ei ole otettu huomioon. Että kyllä ne käytännössä näitä asiat pitää miettiä moneen kertaan, kun laaditaan kaavaehdotusta ja lopullista kaavaa. Kiitos. Kiitoksia. Tämä oli vaan meidän oma päätös silloin vuoden takainen vai milloinka se olikaan, että ihan samalla lailla kun tehdään nämä yritysvaikutusten arviointeja, niin tehtäisiin näitä lapsivaikutusarviointeja, mutta oliko valtuutettu Herttuaisella vielä? Ole hyvä. Ajattelin juuri viitata tähän, että me ollaan tehty täällä valtuustossa päätös yritysvaikutusten arvioinnista. Se olisi kiva, että se olisi esimerkiksi jossain vaiheessa liitteenä papereissa, kun näitä kaavoja tehdään. Samoin kuin tämä lapsi- ja nuorivaikutusten arviointi. Eli että se on asia, joka pitää niin kuin erityisesti huomioida, koska me tätä yhteisöä ja kaikkia kaavaa, kaikkia tehdään kuitenkin nimenomaan heitä varten. Kiitoksia. Oliko vielä valtuutettu Fabritius, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mä olisin vielä kompannut tuota Herttuaisia Aulia, että toi olisi ihan älyttömän tärkeä asia tuoda ne ihan näkyvästi esille, ihan sinne tekstiin asti, että ne lapsivaikutukset on otettu huomioon. Että se ei välity välttämättä muuten sieltä meille eikä kuntalaisille, että näitä asioita on arvioitu. Kiitos. Kiitoksia. Oliko tästä tulkittavissa, että pyydetään pöydälle tätä asiaa vai otetaanko tämä huomioon nyt seuraavaa kaavaa valmisteltaessa? Sieltä Annika Väräs-Särvän, ole hyvä, ja sitten Kosonen. Niin, kuntakehityslautakunnassa istuvana, niin komppaan tuota Lauria sen verran, että uskon, että tässä on tosiaan otettu kaikki kansalaisryhmät, kun tehdään kaavaa, niin otetaan kyllä tarkkaan, mietitään puistot ja mietitään, että lapset pystyy liikkumaan ja muuta, mutta totta kai sen voisi ehkä tekstipuolella sitten jatkossa jotenkin huomioida, sitähän voi miettiä, mutta olen sitä mieltä, että se on kyllä tässä kaavassa huomioitu. Kiitoksia, valtuutettu Kosonen. Kiitos, puheenjohtaja, arvoisat kollegat. Annika melkein jo sanoikin, mitä meinasin sanoa, mutta otetaan nyt esimerkkiä, niin jos tehdään päiväkodille kaavaa, niin pitääkö meidän kirjoittaa, että se tehdään lapsille? Eli totta kai me voidaan panna kauniita lauseita, mutta kun se prosessin matkalla joka tapauksessa tehdään moneen ja kertaan, niin kuin mä kysyin, niin pitääkö se kirjoittaa loppuun, että päiväkotia, kun tehdään kaavaa, missä on päiväkoti, niin päiväkoti on tarkoitettu lapsille. Kiitoksia. Mutta jos tämmöisiä selvityksiä tehdään, niin kuin valtuusto on todennut, niin ne olisi hyvä olla vaikka liitteenä sitten jatkossa. Näin linjataan tästä ja ei muita puheenvuoropyyntöjä, niin Kosonen, laitatko mikrofonin kiinni ja päätän keskustelun. Ja kunnanvaltuusto vahvistaa Rauhamäen aseman kaavan muutoksen. Mennään käsittelemään kohtaa 7, Meijerin asemakaavan muutos kautta ehdotuksen hyväksyminen ja kaavoitusjohtaja Pourolle. Kiitoksia. Tämä on hiukan iäkkäämpi projekti sitten. Tässä on 11 vuosi lähtenyt käyntiin tämän asian tiimoilta. Näytän tämänkin myöskin tästä kartalta. Niin tämä kaavahan oli teillä jo kertaalleen hyväksyttävänä noin vuosi sitten. Mutta silloin tuli yllättäen valituksia tämän nykyisen meijerin lisärakennukseksi meinatun aiotun rakennuksen sijoittelusta, joka oli silloin laitettu tähän. Ja sitten kaavanlaatija kävi neuvotteluja näiden valittajien huomauttajien kanssa ja sitten siirrettiin se lisärakennus tähän. Ja tämä on nyt sitten, ovat ilmoittaneet, että eivät ehkä valita tästä hankkeesta. Tämä on se muutos tähän, mitä silloin viimeksi tätä käsiteltiin. Plus sitten se, että tässä kun on tämä osuustie 2,
Mäntsälän vuokra-asuntojen omistava kerrostalo kunnan vuokratontilla, niin tämän tonttia on nyt hiukka pienennetty sitten viimeksi nähtävillä olleesta, plus että tästä on nyt poistettu kaikki lisärakentamisoikeus, mitä siinä silloin oli, oliko nämä yli 5000 kerrosneliömetriä, nyt tässä on vain todettu tämä nykyinen rakennusoikeus 2540 kerrosneliömetriä, koska tässä on nyt käynyt sitten tämän projektin kuluessa niin, että se taho, joka tähän halusi lisärakennusoikeutta ja korottaa tätä, niin se ei nyt sitten ole enää tässä kuviossa mukana, vaan tässä on sitten toinen taho mukana, jolle riittää tämä nykyinen rakennusoikeus, että tätä ilmeisesti remontoidaan sitten sisäisesti tai kevyesti ulkoisesti, en tiedä sen tarkemmin, mutta joka tapauksessa tämä on nyt sitten neuvoteltu vuokra-asuntojen ja mahdollisesti uuden omistajatahon kanssa, että tämä olisi nyt sitten eteenpäin tulevaisuuteen sopiva ratkaisu. Ja sitten siinä on tämä osuustietä otettu nyt sitten tähän tonttiin mukaan, koska tällä hetkellä osuustien tiealue kulkee aivan tämän rakennuksen etuseinässä. Parvekkeet tai mitä ulokkeita siinä on, niin ne on tällä hetkellä tiealueella. Niin tässä on sitten otettu se tiealue tähän tonttiin kuluvaksi, koska tässähän on nytkin pysäköitynä autoja, niin silloin siinä on ne autot on omalla tontilla siinä sitten. Ja tuo 102 korttelia, tämä missä on sitten osuustie 4, niin sitä ei ole muutettu sitten viime näkemään tätä kaavaa sen suhteen. Tässä lyhykäisyydessään, kiitos. Kiitoksia. Ja avaan tästä keskustelun. Päätän keskustelun. Ja kunnanvaltuusto vahvistaa Meijerin asemakaavaehdotuksen päivätyn 15.3.2018 ja täydennetty 8.10.2018. Tämä päätös liiteasiakirjoineen saatetaan erikseen virallisesti kirjeitse tiedoksi asemakaavaehdotukseen rajautuville naapurikiinteistöille. Näin päätetään. Siirrytään käsittelemään kohtaa 8. Valtuustoaloite Saaren koulun ynnä muiden liikuntasalin käyttö ja vuokrat. Ja avaan keskustelun. Valtuutettu Teppinen, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Täytyy sanoa, että hieman olin pettynyt tähän, millä intensiteetillä tämä aloite on käsitelty. Että jotenkin tuntuu, että se on niin kuin melkein haluttu ymmärtää väärin, eikä ole ajateltu, että siinä oli kyllä kyse ihan niin kuin tämän koulun päiväkodin salikäytön niin kuin yleensä tasavertaisuudesta näihin liikuntasalin käyttöön eri koulujen ja urheiluseurojen välillä. Eli tässä on käsitelty perustelemaan, että se minimituntin määrä siellä saaren keurasalilla riittää, että kun se hinta on ylikertainen verrattuna kunnan muihin liikuntasaleihin, mutta mä en nyt siihen puhuttu sen enempää sen, mutta on rehtori ja päiväkodin johtaja haluaa käsitellä näin. Mutta sitten niihin liikuntakerhoihin, niin siellä huomaa, että tämän valmistelun on nyt tehnyt henkilö, joka tässä niin ihan asioista selvillä. On pyydetty lausunnon päiväkodin johtajalta ja rehtorilta, ja tässä on niin ihan väärää tietoa. Tässä väitetään, että urheiluseurojen Ilveksen kanssa on tehty kerhosopimus. Ei pidä ollenkaan paikkaansa. Rehtorille sanoi tästä ennen kuin tämä on sivityslautakunta, että miten täällä on näin lukee, niin sieltä ei hän näin ole sanonut. Hän on kyllä ilmoittanut ihmiset tämän valmistelijalle, että voisiko tätä korjata. Sitten ei ole korjattu. Ei ole kauheasti vakuuta, kun tässä on ihan oikeasti ei tule mitään tietoa. No sitten vielä kolmas asia, kun tässä sanotaan niin ratkaisuna, kun urheiluseuraa Ilves voi sitten hakea kompensaatioita salivuokrien maksun vuosittaisista liikunta-avustusten maksujen yhteydessä. No tässä käy jotain uutta, näin on toimittu jo 10 vuotta. Mulla on tässä 2010 vuodesta asti tilastoa, paljonko Ilves on saanut liikunta-avustuksia. Nyt mä laskin tuosta, että mulla on 2016 vuoden, niin se prosentti, avustusprosentti on ihan sama kuin kaikilla muilla urheiluseuroilla, 17%, se on ollut niin kuin haetuista tilavuokrista, niin on saatu avustusta. Eli jos niin kuin muilla toimitiloilla se on niin kuin kolmasosa tai neljäsosa se tilavuokra, niin
niin silloin tässä haettiin sitä kompensaatiota, että tämän avustuksen osuus pitäisi olla silloin ilmeisellä suurempi, koska ne vuokrakustannuksetkin ovat suuremmat, kun me ollaan Keutan salissa niin kuin 3-4-kertainen se vuokra verrattuna muihin toimitiloihin. Niin minulle muuta kerrottavaa tuli yleensä johtokunnalta, joka kokoontui pari viikkoa sitten ja sanoi, että näyttää, että tämä aloite on menossa ihan niin kuin sanon, että suoraan sanon ihan päin honkia, niin että tähän palataan uudelleen. Tai onko tässä jotain lisäselityksiä jollain kerrottavana näihin kohtiin, mitä tässä mainitsin? Vastaako sivistysjohtaja meille näihin? Vai jatketaan? Niin puheenjohtaja, tosiaan on lautakunta antanut sen vastauksen juuri näin, niin kuin valtuutettu Teppinen tässä asiat uudestaan läpi kävi. Eli koulun ja päiväkodin johtajat ovat ilmoittaneet, että ei tarvitse enempää salivuoroja. Ja sitten toinen on tämä maksuasia, eli jotta kaikkia urheiluseuroja kohdellaan tasapuolisesti, niin avustusten kautta voidaan hakea kompensaatiota salimaksuihin. Kiitoksia. Valtuutettu Varatsainen vaan. Joo. Erittäin pettynyt olen myös minä siitä, että kun tehdään aloite tällaisen tasapuolisuuden nimissä, niin mä koen, että silloin kun tietoisesti rakennettaessa Saaren koulua päätettiin, että sinne ei voimistelusta näitä liikuntasaleja rakennetaan, vaan käytetään keudantiloja, niin silloinhan oli kaunis ajatus siitä, että säästetään siinä kunnan rahaa, kun ei tarvitse liikuntatiloja rakentaa ja käytetään keudansalia, mutta silloin ei siinä vaiheessa varmastikaan esitetty sitä, että nämä seurat joutuu maksamaan nelinkertaista vuokraa, koska se on keudansali eikä kunnan oma sali. Nämä liikuntatilat, ja sama koskee tietysti kouluja. Se, että meillä sattuu sitten siinä koulussa olemaan rehtori ja päivähoidon päiväkodin johtaja, jotka ovat sitä mieltä, että tilanne on ok ja pärjätään, niin mun mielestä se ei niin kuin selosta siis sitä, että tässä on niin kuin toimitaan tasapuolisesti ja reilusti. Niin kuin meidän pitäisi valtuustona vastata siitä, että on niinku reilut pelisäännöt ja mun mielestä tässä niinku, mä oon niinku tosi pettynyt tähän, että vastataan tällä lailla. Pyrkimys pitää olla niin, että kunta kompensoisi sitten sen välirahan, siis ainakin nyt näissä tämän niinku hintaeron suhteen. Tuli siihen väliin. Nythän meillä on niinku tavoitteena myöskin tässä, puhutaan siitä, että tullaan uuteen kuntaan ja hyvinvoinnin edistäminen, niin pyritään siihen, että liikunnan määrä lisääntyy kouluilla. Niin uskoisin, että sillä voisi olla vaikutusta, että niin kuin liikuntaa lisäävänä vaikutuksena, jos hinnat on samat kuin muilla kouluilla sitten niin kuin liikuntatunneissa. Että varmasti se vaikuttaa sitten näiden tuntien suunnittelun määrään, jos hinnat on nelinkertaiset. Toivoisin, että tätä aloitetta voisi uudestaan tarkastella. Mutta mä en tiedä, miten näissä pystyykö tämän palauttamaan uudelleen valmisteluun. Tietenkin pystyy palauttamaan jonkun, vaan pitäisi tehdä palautusesitys ehkä kenties, jos näin halutaan tehdä. Niin, no mä voin esittää, että se palautetaan valmisteluun. Perusteena se, että siinä ei ole vastattu niihin kysymyksiin, mitkä esitettiin. Ja valtuutettu Teppinen. No, minä varmaan sitten voin kannattaa tätä tehtyä palautusehdotusta. Eli meillä on tullut tässä keskustelun aikana nyt kannatettu muutosesitys. Ja jos valtuustolle sopii, niin suoritetaan tämmöinen koeäänestys asiasta. Ellei ollut muilla puheenvuoroja, mitä en äsken ainakaan huomannut kirjata. Eli esitän, että suoritetaan koeäänestys ja jos tämä sopii,
niin kuin en näe vastaväitteitä, niin, suoritetaan kättennosto äänestyksenä ja ne, ketkä on sitä mieltä, että jatketaan asian käsittelyä, että ei palauteta valmisteluun, niin nostavat kätensä nyt. Yritin esittää, että ketkä ovat tämän alkuperäisen esityksen kannalla, niin nostavat ensin kätensä ja sitten seuraavaksi kysyn, että ketkä haluavat, että palautetaan tämä valmisteluun ja sitten nostavat he kätensä. Onko tämä nyt selvempi tämä äänestysesitys? Hyvää siirrymme äänestämään. Ja ne, ketkä haluavat nyt sitten, että kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi, nostavat kätensä ylös. Joo, kiitoksia. Ja sitten ne, ketkä haluavat, että palautetaan valmisteluun, niin nostavat kätensä ylös. Tulkitsen, että näitä on suurin osa, niin voidaanko mennä hallintojohtaja täällä eteenpäin? Haluaako valtuutetut, että äänestetään ihan oikeasti vai pannaanko palauttaen? Palautetaan valmistelu. Näin totean. Eli kunnanvaltuusto päättää palauttaa päätöksen käsittelyyn. Miten se nyt mihin lautakuntaan se meneekään? Kunnanhallitukseen. Hyvä, näin päätetään. Sitten mennään kohtaan 9, eli tänne lisälistalle. Sosiaali- ja sivistystoimen talousarvioesitys 2019. Mitä mä sanon? Ensinnäkin mennään sosiaali- ja sivistystoimen. Mennään sosiaali- ja terveystoimen talousarvioesitys 2019. Ja kukas meille tulee? Tänne tulee sosiaali- ja terveysjohtaja Ari Laakko. Se ei näy sitten, jos vaihdatte, niin se ei näy tuonne kotiin. Jos kerrot sinut vaan ne muutokset, sopisiko niin? Onko oleellisia muutoksia? Ei oleellisia. Parempi sitten noin, pääkohdit. Ole hyvä. Puheenjohtaja, valtuutetut. Mikrofoni. Puheenjohtaja ja valtuutetut, hyvää iltaa. Tässä sosiaali- ja terveyspalveluiden talousarvioesitys 2019, joka ennakkoon on teille kaikille jaettu, joten en tätä ulkoilukua tässä harrasta, vaan menen oikeastaan tähän selkeästi. Tähän on oikeastaan nämä keskeiset muutokset, niin kuin kaikki tietää, siirrymme KEU-soteen ja sitä kautta muutoksia tässä on tehty. Mutta se, että tietysti uusista riskistä kannattaa aina muistaa, että aina ja kaikkien talousarvioon liittyy selkeät riskit. Tässä on ynnätty selkeimmät, mitä näemme soten puolella riskeinä. Eli ne tiedostetaan, että tässä on aina olemassa talousarvioon riski. Mutta se tärkein, mikä täältä taulukko tulee, niin on tässä seuraavana. Sulla se taulukko onkaan. No niin, sepä siinä oli se juuri. No niin, no ei mitään. Sitten mennään tähän näin oikeastaan. Tämä on se selkeä, että tällä hetkellä näyttäisi siltä, että noin 4% on se muutos tähän vuoteen talousarvioon ja tuo 2019 kasvua sen verran näiden kaikkien muutosten jälkeen, joka on aika inhimillinen. Sinällään, kun ajattelee tässä, mikä kustannuspaine on, että suurimmasta siellä, mitä leikkauksia on tehty, on erikoissairaanhoito, mutta siellä on myös riski tällä hetkellä, että me tiedä vielä, että tuleeko apotin kustannukset sieltä näkymään meidän budjetissa. 3,4% on HUS esittänyt, mutta se ei ole varmaa. Siinä olisi prosentin verran apottivaraa, eli 2,4 olisi muuton, eli tämä tarkoittaa 500 000 ilman apottia ja 800 000 apotin kerran. Tämä on semmoinen, mikä vielä ei ole lopullista päätöstä tullut. Tässä näkyy jo samat luvut sinällään, muutosprosentti 4,1, tässä on pikkusen eri poistoja tehty,
Mutta sinällään näistä, mitä alueittain näissä on, niin johtohallinto, siellä on nämä ICT-palvelut suurimpana kustannuseränä. Sitten tietysti kuntayhtymän taloudessa tulee nämä henkilöstö- ja yleishallinnon kulut. Lasten nuorten perheen puolella palkkojen lisäystä on siinä tullut selkeästi ja palveluiden ostoja, että sinne tulee paljon näitä palveluasumista, vammaispalvelun kuljetuspalveluita ja perheoikeuden yksikkö nostaa siellä hintaa. Hoitohoivapuolella palkkojen lisäys on ollut suuri, koska henkilökuntaa on sinne lisätty, niin se näkyy nyt siellä selkeästi ja sitten nämä vuorolisät, kun on kolmivuorotyöstä kyse. Palveluiden ostossa myös selkeästi lisäystä, kun palveluasumista on jouduttu ostamaan lisää ja näyttäisi myös jatkossa jatkuvan sama kehitys. Tämä on selkeästi tämä Mäntsälän ikärakenteen kehittymiseen, että meillä vanhusväestöä entistä enemmän on ja heitä pitäisi totta kai palvella hyvin. Perusterveydenhuollossa on palkkojen lisäystä siellä, mutta toisekseen siellä on sitten vähennystä lääkäripalveluiden ostossa ja suun terveydenhuollon asiantuntijapalveluissa muun muassa. Sitten lisäystä on aineissa tarvikkeissa, nämä on lähinnä näitä diabeteshoitotarvikkeen jakelua. Erikoissairaanhoito, niin kuin tuossa puhuin äsken, siellä on vähän lisäystä juuri näistä paineista, mitä HUS tällä hetkellä kehittää toimintoja. Henkilöstömuutokset on hyvin maltilliset, eli näillä on pyritty tukemaan näillä muutoksilla näitä vammaispalvelun puolelta asiantuntijaa, joka asumiseen on avuksi sen järjestelyyn, ja sitten kotihoitoon panostetaan ennakoitavassa olevien määrin tuohon palvelun tarpeeseen, yksi sairaanhoitaja ja kolme kotilähihoitajaa. Siinä on väärin. Sitten tietysti tuossa miinuksen puolella on se päätös, mikä tehtiin, että koulupsykologit ja kuraattorit siirtyy sivistyksen puolelle, niin siitä tulee noin 500 000 vähennys. Siinäpä tärkeimmiltä kohdiltaan tämä talousarvioesitys. Kiitoksia. Sitten avaan keskustelun. Nyt olisi tilaa kysymyksille. Valtuutettu Varastsarvaan. Joo, mä olisin ihan vaan kysynyt, eli siis varmaan tässä vaiheessa, eikö niin, niin nämä koulukuraattorit ja koulupsykologit siirtyy sivistykseen, mutta kaikki muu henkilöstö jää, niin kuin, se homma pyörii niin kuin nykykunnassa, että kukaan ei siirry muualle fyysisesti vielä tässä vaiheessa, eikö niin? Kyllä, juuri näin. Valtuutettu Niinimäki, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Yksi merkittävä iso tiedotusvirhe kannattaa varmaan tästä ottaa pois, koska se on kohdassa uhkat ja riskit. Palvelu- ja paleluasumisen ero on aika merkittävä, että se kannattaa blokkaa pois sieltä. Eli se on kohdassa uhkat ja riskit, ja tällä hetkellä sanamuoto menee näin, että paleluasumisen tarpeen kasvu. Ja nyt varmaan tarkoitetaan palveluasema, että blokkaa se pois sieltä. Eipä muuta, kiitos. Kiitoksia. Nyt on kirjoitusvirheetkin korjattu. Onko muita? Ellei, niin päätän keskusteluun. Kiitoksia. Ja kunnanvaltuusto hyväksyy sosiaali- ja terveystoimialan talousarvioesityksen 2019 osaltaan ja lähettää sen edelleen Keski-Uudenmaan sote-kuntayhtymän päätettäväksi. Näin päätetään. Sitten loppu nuo pykäläasiat. Mennään ilmoitusasioihin. Ilmoitusasioita, hallintojohtaja. Joo, arvoisa puheenjohtaja, se mikä tuosta listalta tuossa virallisesta listalta puuttu, niin tuossa on edellisen kunnanhallituksen pöytäkirjassa tuo kokousaikataulu
joka on tietysti aina tässä vaiheessa ohjeellinen, niin näkyvillä tuossa seinällä, eli se on hyväksytty tuolla kunnanhallituksessa, se on nyt tästä listalta pois, mutta jos voidaan todeta, että näillä päästään tuo liikkeelle ensi vuonna. Vielä sellaisella lisäyksellä, tuossa valtuuston ensimmäinen kokouspäivä on 4. päivä helmikuuta 2019, ja kuten viime valtuustossa oli, niin me siirrymme ensimmäinen tai joulukuun alussa tähän uuteen sähköiseen kokousympäristöön, ja se tarkoittaa sitä, että meidän extranet korvautuu sillä uudella järjestelmällä, josta tulee löytymään kaikki se materiaalit. Mutta valtuuston osalta, niin kun siellä on myöskin se äänestystoiminto ja se kokousympäristö, niin pyytäisin varaamaan 28. päivä tammikuuta myöskin tämmöisen niin sanotun harjoittelukokouksen tämän ympäristön kanssa. Että me ei nyt lähdetä testaamaan sitä joulukuun valtuustossa, koska siellä on talousarviot ja merkittävä kokous muutenkin, ettei me sotkeennu siinä erityisesti sen äänestystoiminnon kanssa. Eli me sen pyytäisin lisäämään vielä, eli tuon edellisen maanantain 4. päivä helmikuuta on sitten se varsinainen kokous. Ja kun hallitus aloittaa 14. päivä tammikuuta tuon työskentelyn. Eli tämä löytyy tosiaan tuolta kunnanhallituksen edelliseltä listalta, ja jos voidaan se tässä merkitä myöskin tiedoksi tällä lisäyksellä, että myöskin varauskalenterin 28. päivä ensimmäistä. Kello 17 lienee hyvä aloitusajankohta. No siihen meidän on hyvä varmaan ottaa sitten jonkunlaisia esittelyjä, jos meillä on jostakin asioista vähän iltakoulutyyppisesti, niin voidaan harjoitella kyllä ihan asioiden kanssa ja ettei kokoonnuta turhan paita tänne. Joo, se sopii näin. Näin. Tämä tiedoksi. Ja sitten tiedoksi vielä se, että kokouksen jälkeen käydään. Joo, eli tämän kokouksen jälkeen, kun kokous päätetään, niin meillä on ohjelmassa tytäryhtiöiden esittelyt ensi vuodesta ja vähän muistakin ajankohtaisista asioista. Eli siltä osin no, tämä lähetys päättyy, mutta jatketaan sitten muuten julkisena. Eli 4 yhtiön esittelyt aloitetaan välittömästi. Hyvä. Onko muita ilmoitusasioita? Ellei, niin kysyn, onko valtuutetuilla muita asioita, lähinnä aloitteita? Otetaan ensimmäinen tuossa valtuutettu Tytti Laine, ole hyvä. Valtuustoaloite kuntaportaista Mäntsälään. Kuntaportaat ovat olleet toivottu lisä monen kunnan liikuntapaikka tarjontaan, ja niitä on rakennettukin useisiin erikokoisiin kuntiin. Mäntsälästä ne kuitenkin vielä puuttuvat. Mäntsälän lähikunnissa, esimerkiksi Järvenpäässä ja Keravalla, kuntaportaat jo ovat. Järvenpäästä löytyy 101 askelmaiset portaat ja Keravalta 261 askelmaiset portaat. Kuntoportaat olisivatkin oiva lisä Mäntsälän monipuoliseen liikuntatarjontaan. Kuntoportaissa harjoittelu on monipuolista ja tehokasta liikuntaa. Niissä harjoittelu sopii niin aloittelijoille kuin himotreenaajalle. Jokainen voi liikkua niissä oman kuntonsa mukaisesti. Kuntoporrasharjoittelu on myös turvallista tasaisen alustansa vuoksi. Lisäksi kuntoporrasharjoittelu on edullista, se ei maksa käyttäjälleen mitään. Kuntoporrasharjoittelussa muun muassa kunto kohenee, hapenottokyky kasvaa, reisilihakset kehittyvät sekä rasva palaa. Mäntsälässä sopivia paikkoja kuntoportaille voisi olla esimerkiksi Hirvihaaran hiihtokeskuksen maastossa. Myös keskustan alueelta tulee etsiä tarkoitukseen sopivia alueita. Me allekirjoittaneet valtuutetut esitämmekin, että Mäntsälän liikuntatarjontaa kehitettäisiin ja rakennettaisiin kuntoportaat. Mäntsälässä 12.11.2018 SDP:n valtuustoryhmä. Ja tämän aloitteen on allekirjoittanut 38 valtuutettua. Kiitos. Kiitoksia
Vedätkö Tynkkynen tänne? Kiitoksia. Sitten valtuutettu Fabricius, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja, arvoisa valtuutetut ja lehteriyleisö. Tämä valtuustoaloite, jossa halutaan tehdä Mäntsälöstä UNICEFin lapsiystävällinen kunta. Suomen UNICEF on kehittänyt lapsiystävällinen kuntamalli UNICEFin kansainvälisen Child Friendly Cities-mallin pohjalta kannustaakseen ja tukeakseen kuntia kehittämään hallintoa ja toimintatapoja lapsiystävällisemmiksi. Malli perustuu YK lapsen oikeuksien sopimukseen ja siinä kunta sitoutuu edistämään lapsen oikeuksia kunnan päätöksenteossa, hallinnossa ja palveluissa. Malli tarjoaa kunnalle käytännönläheistä apua esimerkiksi lasten ja nuorten osallisuuden lisäämiseen ja lapsivaikutusten arvioinnin käyttöönottamiseen ja kehittämiseen. Lapsiystävällisessä kunnassa lapsen oikeuksia edistetään aktiivisesti ja konkreettisilla teoilla ja lapset ovat aktiivisia toimijoita. Lasten ja nuorten mielipiteitä kuullaan ja heidät otetaan mukaan palveluiden suunnitteluun, arviointiin ja kehittämiseen. Lapsiystävällisessä kunnassa lapsen oikeudet toteutuvat ja lapsen oikeudet näkyvät kunnan politiikassa, ohjelmissa, toimintatavoissa ja kulttuurissa sekä viestinnässä ja talousarviossa. Lapsiystävällinen kuntamallissa sanalla lapsi viitataan aina kaikkiin alle 18-vuotiaisiin, vaikkei nuoria erikseen mainittaisikaan. UNICEFin lapsiystävällinen kuntamalli ei ole hanke, vaan mallin tavoitteena on saada lapsen oikeuksien huomioiminen pysyväksi toimintatavaksi kunnan päätöksenteossa ja arjen palveluissa. Toimintamallista on hyötyä myös muille kuin lapsille. Lapsiystävällinen on hyvin usein sama asia kuin kaikille ystävällinen. Me allekirjoittaneet esitämme, että Mäntsälä sitoutuu aktiiviseen kehittämistyöhön lasten oikeuksien edistämiseksi ja hakeutuu mukaan Suomen UNICEFin lapsiystävällinen kuntatoimintamalliin. Ja tämän on minun lisäksi allekirjoittanut, jos laskin oikein, 33 valtuutettua. Ja tässä oli liitteenä lähteet ja vähän lisätietoa. Ja sen voisin vielä mainita tästä, että tämä UNICEF-toimintamalli ei ole mitenkään maksullinen. Siihen liittyvät koulutukset ja materiaalit on kunnalle ilmaisia. Kiitos. Kiitoksia. Ja onko vielä? Ei näy. Eli sitten annetaan valitusosoitus kuntalain mukaisesti ja kunnanvaltuustokokous päättyy.